Morjesta vaan kaikille. Ollaan täällä Turun Klubilla India-iltamat tapahtumassa ja meillä on Rytmihäiriön Une täällä haastattelussa. Morjesta vaan, tervetuloa. Moi. Mitenkäs teillä on Rytmihäiriön kanssa kevät ja kesä nyt mennyt? On mennyt vauhdikkaissa merkeissä takana ja meneillään on kaikkien aikojen intensiivisin keikkaputki. Ja viime aikoina keikat on ruvenneet jopa toimimaan. Joo, mitenkäs toi todellisuuden mestarin materiaali on otettu keikoilla vastaan? Se on ollut parempi ottaa vastaan, koska melkein koko levy on ollut parhaimmillaan setissä. Ei ole niinkään aikaisemman levyn kohdalla näin vahvasti uskallettu tukeutua uuteen materiaaliin. Kyllä siellä oli heti ensimmäinen keikka tuossa keväällä oli Salossa. Niin ja hyvin pian levy ilmestyi. Oli peräti ilmestymispäivänä. Joo, näin on Marja. Niin ilokseen joutui huomaamaan, kun jengi osasi biisien sanat ihan säkeistöjen myötä laulaa. Joo, ei voi olla ihan huono homma. Joo. Toi levy on kuitenkin musiikillisesti pikkasen erilaista, mitä noi aiemmat levyt. Niin lähdittekö te ihan tarkoituksella nyt hakemaan uusia kulmia tähän surmakoreen vai tuliko se tavallaan ihan luonnostaan sitten? No aika luonnostaan ainakin myös. En tiedä, herra säveltäjä olen yrittänyt soittaa, mutta nyt saatetaan paikalle tähän haastatteluun, niin hän ei pystynyt itse vastaamaan omakohtaisesti, miten tarkoitushakuista tämä oli, mutta ainakin itse on siinä uskossa, että kyllä tämä aika niin kuin luontevasti lähti muodostua tähän suuntaan ja kaikki oli vahvasti sen takana. Ei siinä paljon kuumottaneet apua, että tuleeko nyt paskaa niskaan, että jos ei soiteta tarpeeksi nopeasti koko ajan. On ihan hauska, että vähän rokkaavaa ja veisyä. Itse kuitenkaan en ehkä ihan hirveän uudenlaisiin ympyröihin noissa sanotushommissa päässyt vieläkään. Joo. No teillähän tosiaan toi sanotukset on aika tärkeässä roolissa koko konseptia, niin kuin usein on tullut semmoisia tilanteita vastaan, että sieltä jostain biisistä tavallaan päähenkilö on tunnistanut itsensä, että on sanonut, että teitte sen ja sen biisin ja tunnistan itseni. Ei oo käynyt ikinä. Siis silleen, ei meille tullut sanomaan, mutta toisen käden tietoa ollaan kuultu tämmöisestä. Mutta ei meillä varsinaisesti ihan jokaisessa biisissä perustunut mihinkään tiettyyn rikos tosielämän tapahtumaan. Jossain aikaisemmin niitä oli ehkä enemmän ja välissä se rupesi vähän pelottaa. Kun tuntui just, että kohta tulee sanomista jollain taholla ja sitten rupesi sitä tietoisesti välttämään, mutta nykyään se on vähän taas sillä tavalla, että ei sitä aina muista nyt välittää. Jos tulee hyvät sanat, niin saattaa olla jostain tilanteesta aika suoraankin. Pahimmillaan siihen on sitten vielä yhdistetty jotain mahdollisesti herjäävänä pidettäviä aineksia, kuten niin homoilua tai jotain tämmöistä. Mikä mun mielestä on ihan okei, mutta jos joku murhamies on sitä mieltä, että tähän tilanteeseen ei kyllä mitään homoilua liittyy, niin se voi olla kinkkisempi juttu sitten. Mut joo, tosiaan yksi tämmönen tuttu on tullut sanomaan, että joo, mä tunnen tän tyypin, kuka on tässä biisissä. Ja se on kuullut tän biisin ja se diggaa siitä. No mites onko tullut tämmöisiä tilanteita vastaan, että on ollut esimerkiksi jossain sukujuhlissa ja siellä on joku isotäti tullut kysymään, että mistä te siellä bändin kesken laulette, että kerrotko ihan suoraan, että joo, me ryypätään, tapetaan ja homoillaan ja pikkasen rievataan Jeesusta vai? Mulla on kauhean vähän mitään sukujuhlia. Mut se, että faija ja suvut on silleen molemmilta puolilta niin suppeat, ettei tule ihan hirveästi juhlittua. Mä luulen, että tälleen niin lähiperhepiirissä ja näin, niin kaikki suurin piirtein hiffaa ton homman enemmän tai vähemmän. 2010 Sakara Toure Tampereen keikalla päälle 60 tätini oli seuraamassa keikkaa ja piti kovasti. Rentoa porukkaa sukulaiset ollaan yleisesti ottaen. Mutta kyllä nyt viime Lappeenrannan keikan jälkeen oli
meidän vieraskirjaan, että olin kuuntelemassa keikkaanne Rakuda Rockissa ja hämmästelin kovasti, koska minusta vaikutti, että kappaleessa laulettiin ihmisten tappamisesta. Kuka voi haaveilla ihmisen tappamisesta? En pidä ihmeellisenä sitä, että jos ei joku ihan ymmärrä. Ihmeellisempää mä melkein pidän sitä, että en oikein tiedä. miten hyvin niin tämmönen menee läpi nuorisoon ja ihan niin aikuisinkin ihmisiin. Tuolla huudetaan festareilla hyvällä meiningillä, että nyt on pakko tappaa ihminen. Niin se on niinku, kun sitä pysähtyy ajattelemaan. Niin onhan se aika on siihen tottunut, mutta kyllä se joskus alussa, kun rupesi olemaan se meininki, oli ehkä vähän niinku, että mitä se on? Onko sitä nyt? On se. Se on hyvä. Eikä jos ei siihen voi niinku ikinä päästä, ettei kukaan käsitä mitään väärin. Totta. Niin. Voi olla vaikka hiljaa, mutta se vasta käsitetäänkin väärin. Näin se on. Teillä tosiaan oli tuossa keväällä muutama klubikeikka. Nyt on ollut festarivetoja tässä, niin kuitenkin albumi on vieläkin aika tuore. Kesä on lopuillaan, niin onko syksyllä sitten luvassa pitempää klubirundia? Mikä on Rytmihäiriön tulevaisuuden näkymät sitten kesän jälkeen? Syksyllä on nyt tiedossa jotain vielä julkistamattomia keikkoja, mutta niistä enemmän tuonnempana. Se on Koskisen Arilla jotain projekteja vireillä sen syksyn suhteen. Mutta mitään sen kummempia suunnitelmia ei ole taas todellakaan yritetty olla luovinnamme. Itse on mennyt ainakin aina sillä tavalla, että mitäs meillä olikaan ensi viikonloppuna. Kai ne sit ilmoittelee, millä se pitää. Mutta tosi monta kuukautta meni ennen kuin mä viime levyäänitysten jälkeen kirjoitin yhtään pätkääkään mitään lyriikoita suunnilleen. Niin itse asiassa just niin kuin tänään tuossa aikaisemmin helsinkiläistyyppisesti raitiovaunun matkalla mulla tuli joku oivallus ja sitten yhtäkkiä kirjoittelin ehkä jonkunlaisen sanoituksen aikion, joka tuntui sitä paitsi ihan järkevältä. Tuntui, että se rypistyksen jälkeen piti ottaa se luova tauko tosta hommasta. Et mä ajattelin, että sieltä rupeaa sitten luonnostaan varmaan tulemaan jossain vaiheessa. Se on välillä semmoista helvettiä, jos tuossa studioiden alla ei näin, kun ei pää paljon muuta mahdollista jotain saatanan tappamista ja saatanaa. Joo. No, nykyään tulee aika paljon, lähes viikoittain varmaan, kaikenlaisia tribuuttialbumeita bändille jos bändille, niin jos jonain päivänä tehtäisiin tribuuttialbumi Rytmihäiriölle, niin mitä bändejä sä haluaisit kuulla tuolla levyllä? Voi vittu, sä kysytkin näin. Aika monia rytmiskovereita on itse asiassa kuullut, kiitos. Mutta tähän muista kyseisiä bändeitä. Mutta en mä tiedä, siellä pitäisi olla jotain paljon yllättävämpiä. Joo. Vittu, että oli paha. Ja siellä pitäisi olla joku niinku nuoren polven bändi. Esimerkiksi tuntuisi, että tässä on vielä vähän jotain niinku toivoa. Pitää katsoa kelloa, koska nuoren polven bändi, vittu se on ruvennut vissiin jo tuolla ylhäällä soittaa. No joo, vaikka toi Eyewitness tuolta noin. En oo kuullut heidän musiikkiaankaan, enkä kuten en oo myöskään katsonut kausteita. Vaikka näinkin sanoin. No joo, saatana. No Stamina vois tulla. Sitten joo. Tuo Nokia Rotan sidekick Rautaperse on ollut meidän kamasta ihan fiiliksissä. Ja se jotenkin omaehtoisesti jo suunnitteli jotain, että hän halusi tehdä niin jotain räppiversioita meidän biiseistä. En mä tiedä, eläkeläiset tietenkin. No joo, kyllä eikö näille joku tribuutti? Eiköhän niille joku EP saata saada. Joo. 7-tuumainen olisi mun mielestä paras konsepti tällä. No, nykyään on
on bändeillä sitten tribuuttilevyjen lisäksi on myöskin noita alkoholituotteita, on olutta, on viskiä, on viiniä. Niin, millaisen alkoholituotteen sä haluaisit lanseerata Rippiheriön nimellä, jos olisi mahdollista? Olisiko se vaan Campina-pullos purkugrammilla vai olisiko se jotain vähän yllättävämpää? Sitä tavallaan jo vastasin tuohon aika pitkälti itse, mutta musta tuntuu, että jengi samaistaa meidät tähän jo siinä määrin hyvin, että ei tässä varmaan mitään omaa alkoholituotetta tarvita. No, olisiko sitten joku toinen fanituote, minkä haluaisit vielä, jos olisi mahdollista, niin joku uusi lanseerata? Ainahan näitä mietitään. Pipoja pitäisi saada syksyn tulle. Sitten niitä pitäisi jakaa sillä tavalla, että jengilähetyshengessä tonne kadunmiehille. Ja joo. Ja se olisi kiva kun Tiina sieltä Altiasta taas toisi pari Gambina-laatikkoa tohon ovelle. Eikö Tiinalta jostain se pari Gambina-laatikkoa taas löydy? Joulukin on tulossa. Aivan. No hei, kiitos ajastasi. Päästetään sut katsomaan sinne Eyewitnessia. Olisiko sulla vielä viimeisiä terveisiä Kaos TV:n katsojille, jotka sitten sinne suoraan kameraan? Homoilkaa!